Historian merkittävimpään tapahtumaan on vielä muutama tunti aikaa. Maalivahti Miikka Kiprusoville tuleva finaalitapahtuma on itse maalivahtipelin kannalta pelitapahtuma siinä missä muutkin. Ei mitään ihmeellistä, ihan samalla kuin tässä on aina lähtee peliä. Tietty on tiedostelovarainen joukkue ja paljon hyvin maalintekijä, mutta ei kyllä pysty lähteä mitään muuta. Ihan normaalilla valmistautumalla. Suomen jääkiekkomaajoukkueella on täällä Torontossa ensi yönä mahdollisuus saavuttaa jotakin ainutlaatuista. Tällaista tilaisuutta ei pelaajilla tule eteen välttämättä kovinkaan montaa kertaa. Finaalipaikan saavuttaminen tässä turnauksessa ei ole syönyt Leijonien kovinta voiton nälkää, vaan pelaajat haluavat voittaa koko turnauksen. Totta kai, en mä usko, että joukkueen sisällä tässä sen enempää ollut tyytyväisiä. Totta kai oli hienoa, kun voitettiin jenkit välijärjessä, mutta kysekin on tosiaan sieltä, että ei sen enempää juhlittu. Ja kuitenkin voittoa haetaan, niin jos selkeästi, kun sieltä ei kunnollinen vastustaa sen enempää. Meillä on ihan samanlaista mahdollisuudet kaverillakin. Miten iso ottelu tämä on sinulle henkilökohtaisesti? No on totta kai se on ihan uskomaton. Uskomaton fiilis, että pelaat tällaista peliä ja päästy näin pitkälle, että ei sitä voi kuvailla, että yksi suurimmista koko uralla.